fanien piinapenkissä Mr. Pekka Jormakka. Onko Jore valmis fanien rillaukseen? Selvä, on valmis. Okei, aloitetaan. Mitä Tapparassa pelaaminen sinulle merkitsee? No merkitsee paljon, että legendaarinen seura ja tämmönen, että huikea seura ja pääsee täällä pelaamaan ja huikeat fanit, niin kyllä se merkitsee paljon. Oliko sulla pienempänä muita harrastuksia vai onko aina mennyt niin kuin lätkän parissa? Jalkapalloa tuli pelattua pienempänä, mutta sitten se jäi siinä jossain 13 ikävuoden kohdalla. Jos joutuisit autiolle saarelle, niin kenet ottaisit Tapparasta mukaasi ja miksi? Jaa, no jonkun varmaan työmiehen. Se saa tehdä kaikki hommat siellä, sitten jos tarvii jotain. Että varmaan joku Malinen tai joku tämmönen. Luotko hyvän tai huonon pelin jälkeen, mitä fanit tai media kirjoittelee? No, aika vähän, että en hirveästi. Hyvän pelin jälkeen saattaa joskus tulla luettua, mutta huonon pelin jälkeen ei viity. Siellä saattaa joskus on lukenut aika huonoakin juttuja, että ei niitä hirveästi viity lukenut. Onko sulla jotain tiettyjä rutiineja ennen peliä, että teetkö esimerkiksi jokut asiat tietyssä järjestyksessä? No ei nyt silleen, mutta aika normaalilla kaavalla tuhallille ja jonkupin kahvia ja sun semmoista vähän jerryttelen tuossa jätkien kanssa, mutta ei mitään ihmeitä. Mahdollinen ammattisi, jos et pelaisi jääkiekkoa? No kova myyntimies mä olisin varmaan, mutta kyllä mä luulen, että jotenkin liikunnan parissa mä silti olisin, että kyllä mä tykkään liikunnasta sen verran. Mikä on sun mielestä paras elokuva? Forrest Gump on hyvä. Se on huikea leffa ja sitten Gladiator on kanssa hyvä. Hauskin muisto jääkiekon parissa? Hauskin muisto. Tää on aika ympäripyöreä kysymys, mutta no viime vuodelta jäi ainakin, kun Ville palasi kokoonpanoa ja löi ratkaisuosuman jatkoajalla, niin se oli kyllä ihan hauska muisto. Mikä on Joren lempiruoka? No mä syön kyllä aika paljon kaikkea, mutta sanotaan nyt vaikka, että perunat ja lohi. Mitä teet vapaa-ajallasi? Pelaan pleikkaria ja kattelee elokuvia. NRiä vai FIFA? FIFA ja Call of Duty. No niin, mutta hyvin selvisit tästä piinapenkistä, niin ensi viikolla kun pelit jatkuu, niin minkälainen haaste me heitetään takaspäin faneille? No nyt on kevätpelit tulossa ja nyt alkaa tosi pelit, että nyt vaan kaikki katsoo pelejä kannustamaan meitä, että se mennään pitkälle kevääseen. Kiitos.